kyllä perkele markkinat tuolla. Markkinatko siellä on? Pitäisikö käydä kouvoamassa? Pitäisikö tuota käydä kouvoamassa saatana markkinoita? Kahtomassa mitä nää markkinoilla näin. Pitää käydä ensin tuossa postissa ja sitten markkinoilla. No niin, menkääpäs ihmiset siitä tien yli. Herrasmies Pottu antaa aina jalankulkijoille tietä. Aina antaa herrasmies Pottu tietä jalankulkijoille. Tännähän oli lähessä, niin etelä torilla kuuluma myyvät nuorille pillereitä. Pillereitä ja ties mitä pasko, niin on se vittu sekki, kun niin julkisesti tullaan saatana, jotta pillereitä teillä myyvän vitun niistit saatana. Niistitkin semmosia, että tukasta kiinni ja pietä seinää saatana. Polokke kaikki suo. Kyllä semmoista vitun porukkata, että ei mitään järkeä. Samat kojuut teillä tullut, joka vuosi tuntuu olevan, on teillä jotta uusia aina. Perinteiset vuotemyyjät ja näin poispäin. Vuotemyyjät ja makkaranmyyjät ja karkkimyyjät ja siinä ne on. Siinä on tommosia, onko ne karhun taljoja? Tuosta karhun talja tuon pelä pystyy nussimaan ja tuosta tuommoiset töppöset ja laakka. Siellä on laal. Eiköhän ne on nämä markkinat nähty saatana. Katsotaanpa sinulta postia, kun ei monttua kirjoitte tälle viikolle. Täällä on montakohan niitä oli. Mutta ne voi joka tapauksessa tämän päivän videon nämä katsoa läpi. Nämä postit. Milloinkohan ne on semmoset markkinat kuin pillumarkkinat? Siellä on pillua ja kojuja, missä pystyis nussimaan. Ja semmonen koju on sitten, siinä on kuin reikiä. Ja akatostelee se toisella puolen perse pystyssä. Ja siitä voi, siinä on semmoista isompaa reikkiä, mistä voisi nuolasta. Ja vähän lipaasta pimperöä ja näin poispäin. Mikä siinä on? Aato. Semmonen aato avaimen perä. Auto avaimen perä. No mitäs nämä on? No mitä? Mitä nämä on? Screen cleaner. Näytän puhuistajia. Tuossa on vet. Niinku vetpussi. Sillä. Sitten rae. Raepussi. Semmosiakin on semmosia kuivia pilluja, kun mulukun työntää sinne, niin tuntuu, että vittu nahat ratkisi. No on niitä semmosia kuiviakin pilluja, että joutuu saatana margariinilla kostuttamaan. Mutta kyllä se sekki, kun vähän kirvenpeillä hinkko, niin ruppaa. Siellä on hiluja. Hiluja! Sitten tuolla on kirjekuor. Terve Pottu, hyviä videoita teet, jatka samaan malliin. Siinä on Brunolle heijasti syksyn pimeessä. Ja sulle tuommoiset puhdistuslaput. Laita tarjousvitsit, että saan läppärin kannan hienoksi. Lähdettäpä tarjoista, kun niitä tullu. Vittu, tämä on heijasti. Mikä? Tuommoinen läjä on purukumi. Sitten on vielä tarra. Siinä on itse tehty pottukorja tarra kanssa. Eihän tuo pahan näköinen. Laitettapa sinua takaisin tuonne. Faniposti. Saa näyttää videon. Moro Pottu, olen seurannut sinua vasta noin kuukauden. Mutta olet silti paras, joten päätin lähettää vähän postia. En oikein keksinyt mitä antaisin sinulle, niin piirsin tuolla kuvaa ja vähän purkkaa.
Älä koskaan lopeta tupettumista. PS, voisitko pistää tarroja ja nimmarin tulemaan? Terveisin 12-vuotias poika Kangasalaa. Kyllähän sinnekin tarroja varmasti tullut. Kangasalaa. Joo, se on Kangasalalta. Sielläkinhän se pottu on asuun. Minähän asuin niinku Tampereella, mutta kävin Kangasalalla töissä. Ja Tampereellakin oli jo, että semmosia, joita kävin höllemässä sitten, niin yhdeltä saan kerralla, mutta yhdeltä akalta saan glämyydiä. Glämyydiä saan silloin yhdeltä akalta Tampereella. Ei vittujen vittu. Mutta semmoista se on. Ei sitä, kun ei aina tiedä, kellä se taati on ja kellä ei. Kun kumia ei kehto käyttä, kun se on vähän niinku... No se on vähän se nussiminen semmoista silloin. Mitä vittu? Vittu tuo aarinko paistaa, laitetaanpa lasit. Niin se on vähän semmoista sitten, kun ei tiedä, kellä se taati on ja kellä ei. Ja kumin kanssa nussiminen on vähän sitten niin... Se on yhtä tyhjän kanssa. Eikä se tarkoita, että mulla nyt on taa jotkut vitu älykääpiä tähän just, että onko sulla sukupuolitaatio. No vittu, jos mulla joskus on ollut sukupuolitaatio, niin ei se tarkoita, että mulla nyt on sukupuolitaatio. Vittu, minähän seurustelen. Enhän minä nyt lennä pesästä pesää. Mutta silloin, jos minä en seurustele, niin silloinhan minä niinku lennän pesästä pesään. Niin tota, Siksi tää on niin hyvää välillä sitten seurustella, niin siinä voi niinku puhistautua ja hoettaa kaikki taavit kuntoon ja näin pois. Kun eihän seurustelukkaan, eihän se ikkusta oo. Joskus on sillekin tullut loppu. Mutta sitten on taas paikat hoidettu kuntoon ja tota, kikkeli kiiltä, niin siinä passoo sitten tuossa, niin passopa tuossa kannikka tai jyystä. Ja vähän joka asian kanssa sitä tahtoo aina ongelmia elämässä tulla, että niin kuin nyt on vähän meidän sun kanssa ollut, mutta kyllä se siitä sitten lutviuttuu ja joskus Kyrvän kanssa ja huopaistaa mulukkuakin verrata vähän niin kuin aattoa, että jos se on kovalla käytöllä koko ajan, niin totta kai siihen tullaan pientä vikkoa, mutta tota kyllä ne sitten sitä korjaattu kun laitellaan tuota ja rallalalalalalalala, kun minä Kyrvän kärellä nussin. Rallati rallati rallalala, minä Kyrvän kärellä pillua vuolen. Mutta joo! Pottupa lähtee nyt salille ja palataan tuossa illan päälle vielä asiaa ja mietittää näitä elämän hienoja juttuja ja koitetaan nauttia. Mutta koitetaan ihmiset nauttia tästä elämästä ja näistä pienistä hetkistä, näistä hienoista pienistä hetkistä. Oi. Vaikka Pottukoira, ollaan kaverin kanssa katsottu sun videota melkein alusta asti. Olet ehkä hauskin jätkä ikinä. Olisi aika siistiä nähdä sut livenä joskus. Mitenköhän ei ole voinut tulla, kun asuttaa Vantaalla. Vaan että Vantaalla. Jatkahan samaan tapaan. Terkut nöpönenäille sinne Savoon. PS, tässä on sulla vähän mentholimakumusta nestettä. Ciao. Jenna ja Sara. Vai vielä Jenna ja Sara. Minä olen nimittäin... Kun minä olen tätä Jenna ja Saran nestettä nyt kahtonut, niin kahtokkeepa tätä nestettä, niin kun minä olen tätä niinku, minä kun tätä alun perin niin katson tätä nestettä, niin tässä on hirmu tuo ohutto, minä olen ihan tämmönen, tuo rakenne on niin outo. Niin kuhan tässä ei kuule kuusta ois? Kuhan tässä kuule ei kuusta ois? Mutta tämä haessa on mentoli. Mutta minusta kun tuntuu, että se mentolihaju, niin se saattaa sen kusehaju aika hyvin peittää. Ihan on tuommoinen, kun... Tuo rakenne on niin ohutmainen tässä nesteessä, ja sitten kusehan kuseen väristäkin. En vittu uskalla.
En kyllä uskalla vittu laittaa testiin tätä. Nämä on vähän nämä nesteet, että niitä ei uskalla sitten, jos ei tiedä, että on joku nuomatus, että antaa taas sitten semmonen tuttu on niinku rekkamies, niin ei periaatteessa ei uskalla, ei vittu niistä ei tiedä, mitä ne nähdään laittaa. Mutta sitten jos Jenna ja Sara ottaa yhteyttä jonkun Facebookin kautta, että siinä oikeasti on Jenna ja Sara, niin sitten voi jää katto, mutta... Kyllähän nuo naisen käsialaltahan tuo näyttää, mutta... Ei ne jonnet nää siististi osaa kirjoittaa, mutta ei ikinä ei tiedä. Sillähän mulla yleensä on, jos mulla ei ottaa tulloa semmosia syötäviä sun muita, niin ne pitää olla... Ei sua olla avattuja eikä tällä ja... Ja nämä on just tämmöset nesteet on vähän niin ja niin, että... Tämä on vittu, kun tämä on niin kuseenväristä kuin olla ja voi. Ei, minä en kyllä testoa ennenkään. Sitten jos ottavat yhteyttä, jotta muuta kautta, että sillä on semmoset henkilöt on, niin katsotaan sitten. Siellä on Brian. Brian Plasteri on ja... Kymmenen sentti. Perkele. Moro, sun videota on kiva katsella aina. Ja aiotko mennä talven tullen pelaamaan jääkiekkoa? Todennäköisesti. Sitten kun on 30K tilaa, niin teetkin jonkun spesiaalin taas. Sua nähdään, mitä sitä kehittää. Voisitko laittaa 2 tarinaa mukaan mulle ja mun kaverille? Ja tietenkin Brunolle ja Jaskalle terveisiä. Laitetaan sinnekin tarroja sitten, kun minä suomin. Siellä on näköjään proteiinipatukota lisää. GoPro tarra. Mikäs tämä on? Onko se pyyhekumi? Se on pyyhekumi. No vittu, laitetaan se tuonne. Tuonne laitetaan se. Siinä on kanssa kirjekuoria. Semmonen ja... Marvapottu on poika vieremmältä. Olen lähettänyt sulle aikaisemminkin postia. Mutta ajattelin nyt lähettää uudestaan. Olet yksi parhaimmista vlogeista, joita seuraa. Tuossa olisi muutama proteiinipatukka, kun eihän sulla niitä yhtään ole. Ja jos voit pistää muutaman uuden tarran tuohon kirjekuoreen. Ja jos pistät mun kaverille Ristolle myös, saa. Terveisi Oskar. No, laitetaan Oskarille ja Ristollekin tarroja sitten tulee. Tuo... Pilluskanneri. Missä on pillu, missä on pillu, missä on pillu? Eikö se oli Brunoa siellä oli? Eihän siellä ollut pillu, kun siellähän oli musta murjaani. Niin oli, se joka tuo hälytti, kun sulla oli munaa pystyssä. Muna oli tuossa pystyssä, niin se hälytti. Istuppa. Ja mulukko pystyssä, niin kuin aina. Eihän se on Brunolla aina tuo kyrpä pystyssä. Mutta treffihommista, kun on kyselty, että miten niitä kannattaa näitä treffihommia järjestää, niin sitten minä keksin sen nettitreffihomma Suomi 2.0, niin tähän on netti täynnä. Jokainen tietää ne ja kaikki muut verkostot siellä. Netissä on niin paljon niitä verkostoja, että ja näin, niin minä keksin sen ja silloin sinä silloin se on ihan paras, sinä menet selvinpäin ja selvinpäin on paljon parempi nussiakin kuin humalassa, niin se levinpään menee. Sitten sillä on se levinpään se toinenkin osapuoli ja näin. Eikä tarvii paariin mennä ryppäämään rahoja eikä sinne heilumaan 2 promille humalassa sun muita ja näin poispäin. Niin elikkä se kannattaa niin tehdä, että niitä nettirehvejä lähtee tekemään niin paljon kuin mahdollista. Sanotaan nyt jo vaikka nyt, Islam. No, siinä kaupungissa missä asu, niin sinne ei kannata kuin semmonen 2-3 vuotta. 2-3. Ja sitten siitä lähtee vaan niinku lähikaupungit, kaikki nämä nyt jos tässä olisi niinku nyt tämmössä Islaminkin ympärillä Kuopiot, Lapinlahdet, Kiuruvet. Ja siitä eteenpäin vaan, niin sitten sinne, missä ei asu, niin sinne enemmän ja enemmän niitä. Ja pitkin Suomeen sitten niitä järjestää.
No, minähän on kertonut niistä nyt ne pahat tapaukset. Nämä kaikki sokkoreffit sun muut, mutta suuri osa niistä on ihan hyviä. Että niissä ei ole mitään, että sinne voi tulla pahojakin väliin, mutta ei se haittu. Niin, näin kannattaa tämä lähteä tekemään. Ja minä sanoin, että vuoden kun harrastaa sitä, niin siinä on semmonen. Minä sanoin, että vuoden kun sitä harrastaa, niin minä sanoin, että siinä on semmonen pilluverkosto kuule pystyssä, että kuule, että ei mitään järkeä. Ja sitten vaan kiertelee niitä. Ja mikä sen parempia kuin se, että siellä on vakipano siellä tiellä. Mikä sen parempata. Ja toimihan se toisinkin, että naiset voi tehdä niin. Ja minä tiedän naisia, jotka tekevätkin niin samalla lailla. Eli on naisiakin, jotka harrastaa sitä, että ne tekevät sinne tänne panoja jätkiä, ketä ne käyvät naamassa. Ja no, senhän kuuluu usein, että no, nainen, joka harrastaa monen kanssa seksiä, niin sehän nimettää huoraseitin. Mutta eihän se mikään huora ole. Nainen, joka naipi useampia jätkiä. Sehän hakee vaan uusia kokemuksia ja näin. Eihän siinä mitään ihmeellistä. Vittu, kaksi ihmistä nussia, se on siinä. Sillä haettavan kokemusta ja näin. Siinä on mitään ihmeellistä. Niin sillä kannattaa tehdä se refihomme. Se on siinäkin mennessä paljon parempi vaihtoehto, että kun nyt tätä baariin lähet, niin siitä kun tulee joku humalainen akka mukka, niin se on aina, siellä on pissiä pillussa ja saattapa vähän sontakki pölähtyä takapuolesta siinä kun illan aikana saattaa, että ei ole muistettu pyyhkiä persettä ja pillu jäänyt pyyhkimättä, se haissoo kuselle ja paskalle meneekö monesti ja saattapa oksennus sitten tulla yläpiestä, niin joo, sehän on sunnuntai jo ja tuossa on nyt kassailu videota ja niin äsken kävi tuossa pihassa muuten loppukevennysmies tuli pikku maistissa, sama mies mikä viimeksi oli silloin ilman paettu, niin se on ihan mukava kaveri, että ei mitään ongelmata. Pikku maistissa käy aina tuossa pyörimässä ja noin niin. Mutta että aina loppukevennystä siitä ja näin poispäin. Pikechef-sarjasta, niin kyllä sitä tullut tuossa, mutta se vaatii nyt se, että minä suon materiaalia. Eihän minä pysty sitä Pikechefia tekemään, jos minä en suon nahalle, että joku varastaa sitä pyöryä. Niin minä olen käynyt jo parissa paikassa kuvaamassa, mutta vielä en ole saanut ketään nalakki. Että siitä, sehän on siitä kiinni. Eihän se nyt tarkoita, että se vaan tuosta vaan sormien napsattamalla tehdään. Että se vaatii aikaa varmaan, että se suahan nyt, suahan kassa ja näin. Ja potturadiosta sitten, niin kyllä tuossa ennen joulua varmaan tullut potturadiota ainakin yksi lähetys, että minä kun sehän on känniradio ihan, niin silloin nyt kun sattuu sitten nyt tuossa jossain vaiheessa, missä vaiheessa nyt ottakaan, saattaa olutta otto, niin sitten piettää heti radioita ja näin, mutta ei sitä niinku kuukausittain tule jatkossakaan, että kuukausittakaan, että kun tuo reinihomma on nyt, niin en minä kehtoo, kun mulla se on niin, että jos minä otan olutta viikonloppuna, niin ne on seuraavan viikon reinit vituilla, ei se, siinä mennä niin pitkä aikaa, kun se roppa sitten pallattuu siitä, niin ne on vaan, se on vaan asia näin, eikä sille mitään mahaa, mutta kyllä sitä joettain lähetyksiä aina tullut, että ja näin pois päin. Mutta katsellaan sitten niitä, kun se on ajankohtaista ja sillä lailla. Ja. Mutta eipä tässä sillä ensi viikolla varmaan on sitten käy sillä Siilinjärvellä sitä asennetta, se ratti sitten. Tuningi, JP-tuningi, pojat asentelivat sitten sen ratin siihen mersuun ja ensi viikolla sitten annan sen toisen öljypohjan kunnostettavaksi. Minä nyt joka tappaksa kunnostan sen toisen öljypohjan. Nyt ei osso sata varmasti, ei osso sanna, kun minä en ole päässyt kuin tuosta kentältä vaan alle kahtumaan, että tulloko se siltä nyt se öljy sitä, vuottako se nyt se öljypohja. Sieltä tullut kyllä niin vähän tippoja päivässä, että siellä saattaa pari kolme tippoa olla alla. Ihan niin vähän tullut sitä öljyä, että se saattaa olla, että se ehkä vuottaa niin kuin se Juha-äppäli, se vuottaa venttiilikopan tiivisten välistä. Tai sitten se Stefan tiiviste on toinen, se saattaa tulla nyt tiivisteihin välistä, että ei tiedä, mutta
se selviää sitten, kun käyttää ilmassa sitä, mutta ei siinä tosiaan hengenhätä ole nyt. Ei ole hengenhätää sen suhteen, että jotkuthan rupesivat heti, että nyt pitää ostaa pemaari. No, minkäs takia minä pemaarin nyt ostasin? Mulla on Mersu, niin nyt kun on Mersu, ja nyt kun minä olen Mersu ostanut, niin silloin ajetaan Mersulla ja sillä sipulien kautta. Tässä mitään pemaareita rupeaa. Tosiasia on se, että siinä on halappo piettävä ja halappoa ajua oleva auto pihassa, niin ehkä että me nyt ruveta mitään pemaareita tähän nyt. Ei se... Ja niin kuin minä aikaisemmin sanoin, niin jokainen ajia sillä autolla, millä ajia. Ja jos joku pitää Mersua paskana autona, niin se ei kiinnosta minua hevon vittuakaan, että siinäpä pitää ja sillä sipuli. Mutta nyt lähdetään kahtomaan se loppukevennys ja se on tsao vittu. Joo, siellä. Tiellähän on tuo sama mies. Sama puntin mies tullut Batmanina tänne pihaan. Batmani on tullut pihaan tuosta. Kävin rosvoja ottamassa kiinni tuossa. Rosvoja kävit kiinni. Niin, oli kyllä tuolla vesitornilta tulin tuolta, kuten näkyy, niin sieltä hyppäsin tuolta alas. Ja... Haluatko laittaa taas naisille terveys? No, naiset, kuten näette nyt tässä, niin pelastajanne on täällä paikalla. Jos haluatte, niin ottakaa yhteyttä pottukoiraan, jos haluatte mun yhteistietoja. Eiköhän siitä kato tulee varmaan. Niin. Batmanille kavereita. Tähän semmonen Batman kuperkeikka. Anna mä näin vaan. No niin vittu.